Ja näin Bisons pisteen johdossa Sherwood Brown korin alla. Kaarelle. Ventoniemi kolmonen ohi Edwards levy pallossa. Ja nyt sieltä tulee sitten ilmeisesti Brownille tuosta puolustuksen siirtymisestä, niin kyynärpään käytöstäkö siellä virhe. Edwards tänään 16 minuuttia kentällä, hänellä 4 pistettä, 5 levypalloa, 6 korjaattonta syöttöä, 2 riistoa. Eli varsin komea sarja on myös vieraidenjoukkueesta 24-vuotias mississippiläinen. Tässä nähdään uudemman kerran. Oho, siellä meikäläiseltä meni ohi, mutta Erik. Tämä ei